montaa kiloa. Ja siellä sitten ensimmäisenä on Antti Siermala Himangalta Ladyfairkin. Hänellä tuo ajokki. Ja Antti on aloittanut vuonna 1993 tämän kilpailun. Ja tuohan on massikasta rakennettu tämä Ladyfairk. En tiedä sitten viittaako jotenkin tuonne Englantiin tuo nimi ilmeisestikin. No massikoita on paljon, mutta ei tällaisia varmastikaan. Ja Anttihan on kotoisin täältä Kalajoelta. Ja eilen illalla puhuttiin Antti kanssa tuolla yhdessä paikallisessa soittoruokalassa. Ja Antti sanoi, että nyt pitäisi kyllä yrittää raakasti lähteä Ladyfairkin kanssa. Tuo eteneminen on ollut niin tuonne 80 metriin. Ja tässä onkaan Manno.